Tulevaisuuden tekemisen kysymyksiä visioidaan, kirjoitellaan ja piirrellään Tulevaisuusfoorumin tulevaisuusklinikoilla. Tosiaan teemana nämä kokeilut, ja siinä ideana on nimenomaan, että lähdetään nopeasti liikkeelle, pohditaan mistä oikeasti on kysymys ja pilkotaan se pienempiin osiin, että saadaan sitä tietoa, että mikä toimii ja mikä ei, ja sitten sen pohjalta lähdetään sitten jatkokehittämään sitä ideaa. Kuulostaapa hienolta. Mitäs Terttu? Tulevaisuuden menestys kokeilemalla, niin mä uskon jotenkin sellaiseen toisin tekemiseen. Eli meidän pitäisi ihan tässä arkipäivässä pysähtyä pohtimaan sitä, että voisinko me itse asiassa tehdä tämän asian toisin. Eli tämmöisten pienten tekojen kautta voidaan muuttaa sitä kokeilukulttuuria muun muassa. Ja se on siinä mielessä meidän jokaisen asia, vaikka sitä tietysti monenlaisilla asioilla sit voidaan mahdollistaa.